Mm. Sitten tää kuuli, mikä oli tämmönen. Ei se edes näytä tässä niin tummalta se, mutta... Joo, siis tämmöstä. No, pysäytä ja käännä. Tuolla on jännä, kun tuolla paistaa aurinko ja tuolla sataa täältä päästä niin tuli päällä. Sitten me justiin polkee tästä niin tuonne alas. Siellä on siis tämmöisessä paikassa niin puoli. Just tommosessa, missä kuuluu toiset pyörän Siinähän oli niin hyvät noi tiet tai polut. Kun mä kävin kokeilemaan, niin kyllä tossakin pystyy. Ja mehän testattiin myös silloin siellä niin läskeen. Niin, kyllä.